ei onnistu handsofkaan. Mitä? Vai yksi? Jos sä pystyy videon katsomaan. Jos mä voin tehdä. Joo. Toisi lähti sun puolella. Sä näytit viimeksi, että sä käytit minulta ja se teissä molemmissa. Joo, niin olikin joo. Mitä tässä? Ota tää ympäri. Tässä on mies. Yhdessä. Tätä yksilö tuttu. Voidaan kokeilla sulla, että mä teen. No on hyvin kevyt. Yksilö. Mä tuun sen viereen pitää sen pystyttää sitä. Tossa oikein pyörä. Paljonko on merkitsevä aallonkorkeus tässä vaiheessa? Ja missä melat on? Noin 3 kilometrin päässä. Lisää porukkaa. On valmista. Ehkä me emme Ei se varmaan onnistu. Haluatko uiskuorista? On helpompaa tästä. Ranskalainen teepussi vai vettyy. Jos mä hypätän sitten tähän, että Ville tuli. Se on vähän. Kerrotaan Markuksen, että kyllä hyvä tasapainoilla ja Markus ei se tarkka ja On kyllä aika. hyvä mitä. Eikö se on parempi soittaa sille, tulkaa helikopterilla hakemaan. Kaikki käy huoneesta. Alkaa juoda teitä ja soida Eikä siellä oli se vastusnäytös hangassa. Meidän ei sitten kuullut, että luonnollisesti sitten meripelastus tulee paikalle. Ja sitten törrytteli. Se kannattaa olla lapsille mukaan leikimässä. Kattiin sanoa, että me kokainin asti tippu mereen.